Täällä ollaan Sievissä kahden Jannen kanssa. Oli hieno päivä, aurinkopaisto oli lämmintä ja moni oli huolissaan tuosta kuumuudesta, mutta se ei itse asiassa tässä pyöräilyssä ole niin paha juttu, että ajoviima jäähdyttää ja kunhan muistaa juoda, että tänään meni taas 6-7 litraa hiilihydraattisuolaliuosta ja tämän päivän mielenkiintoisin ilmiö oli se, että tuossa 30 kilometriä ennen Sieviä niin keho siirtyi kokonaan rasvan polttoon ja sen huomasi siitä, että sykkeet laski alle 100, vaikka mentiin semmoista 25 kilometriä tunnissa. Ja suuri kiitos Jannelle, joka taas halkoi tuulta mun edessä. Tää on ollut mulle iso kunnia. Mä oon viihtynyt tosi hyvin ja ollut tosi mukavaa, että ilo on niin iso, että me pystymme näitä juttuja yhdessä tekemään ja että sinulla ja minulla on elämäntilanne sellainen, että me pystytään näitä tekemään, niin se on enemmän kuin mitä mä olisin voinut toivoa.